Mainosteksti jatkuu alla. Mainos päättyy HS:n seurantatiedotustilaisuudesta on tämän jutun lopussa. Kansalaispuolueen puheenjohtaja Sami Kilpeläisen mukaan kansalaispuolueen sääntömääräinen vuosikokous pidettiin puoluehallituksen kutsumana lauantaina, ja Väyrynen erotettiin puolueesta väitettyjen tilinkäyttöön liittyvien väärinkäytösten ja vaalirahorikkomusten takia. Väyrysen presidentinvaalikampanjan päällikkö Seppo Hauta-aho kertoi HS:lle lauantaina erimielisyyden puoluejohdon ja Väyrysen välillä koskevan presidentinvaaleista syntynyttä tilannetta, jossa Väyrynen on siirtänyt Suomen linjatukiyhdistykseltään varoja kansalaispuolueelle lainana. Väyrynen on valittu Euroopan parlamenttiin keskustan listoilta ja hän on ilmoittanut mahdollisesti palaavansa Suomen eduskuntaan keskustan kansanedustajaksi kesällä. Sitä ennen hän aikoo käydä puheenjohtajakisan keskustan istuvaa puheenjohtajaa, pääministeri Juha Sipilää ja mahdollisia muita ehdokkaita vastaan. Keskustan puheenjohtaja valitaan keskustan puoluekokouksessa kesäkuussa Sotkamossa. Juuri nyt Anni Lassila, toimittaja, sitten alkoivat kysymykset kansalaispuolueen rahariidoista. Väyrynen kertoo joutuneensa lainaamaan omia varojaan Suomen linjalle, sitten puolueelle ja sitten valitsijayhdistykselle. Väyrysen mukaan kansalaispuolueen puheenjohtajisto hyväksyi kiistanalaiset varojen siirrot valitsijayhdistykselle 3 minuuttia. Sitten Anni Lassila, toimittaja, Väyrynen kiistää, että europarlamenttikauden jatkamisen takana olisivat parlamentin paremmat palkkiot. Tässä minä osoitan uhrimieltä, haluan tehdä enemmän töitä, Väyrynen sanoo viitaten europarlamentin pidempään istuntokauteen, 4 minuuttia. Sitten Anni Lassila, toimittaja, pitää olla uskallusta antautua keskusteluun. Olisi outoa, että se joka haluaa keskustella, hänet halutaan erottaa. Puolueen linjaa kohtaan on ilmaistu hyvin suurta tyytymättömyyttä, jos keskustassa ajatellaan puolueen ja Suomen tulevaisuutta, minut halutaan puheenjohtajaksi. Myös kansalaispuolueen jäsenet voivat tulla keskustan kannattajiksi, kun johto vaihtuu, 6 minuuttia. Sitten Anni Lassila, toimittaja, Väyrynen sanoo uskovansa, että kansalaispuolueen tilanteen ratkeaminen vain vahvistaa hänen uskottavuuttaan keskustan puheenjohtajakamppailussa. Väyrysen mukaan on tullut myös kannustusta keskustalaisten piirissä, kannatus mitataan puoluekokouksessa, hän toistaa aikovansa osallistua aktiivisesti puolueen tilaisuuksiin pitkin kevättä, 7 minuuttia. Sitten Anni Lassila, toimittaja, Väyrysen mukaan on erikoista, että keskustan sääntöjä muutettaisiin, jotta estettäisiin hänen pyrkimyksensä pyrkiä keskustan puheenjohtajaksi. 8 minuuttia sitten Anni Lassila, toimittaja, Väyrynen ei usko, että kansalaispuolueesta syntynyt kiista vaikuttaa hänen mahdollisuuksiinsa päästä keskustan puheenjohtajaksi, 9 minuuttia. Sitten Anni Lassila, toimittaja, Väyrysen mukaan hänen ympärilleen ryhmittäytynyt osa kansalaispuolueesta voisi liittoutua keskustan kanssa alkiolaiseksi allianssiksi. 10 minuuttia sitten Anni Lassila, toimittaja, hän aikoo osallistua keväällä mahdollisimman moneen piirikokoukseen ja käyttää siellä europarlamentaarikolle kuuluvia puheenvuoroja. Väyrynen ilmaisee halunsa myös paneelikeskusteluihin näissä yhteyksissä. Aikoo tehdä puoluekokoukseen myös aloitteita. 11 minuuttia sitten Anni Lassila, toimittaja, Väyrynen palaa eduskuntaan vasta syksyllä avustajiensa kesälomien takia. Hän myös haluaa omien sanojensa mukaan nauttia europarlamentaarikon pidemmästä istuntokaudesta. 12 minuuttia sitten Anni Lassila, toimittaja, pyrin vakavasti keskustan johtoon, vakuutta Väyrynen heti tiedotteensa otsikossa. Hän kertoo olevansa tyytymätön sote- ja maakuntauudistuksiin, mutta kuitenkin tukevansa niitä. 15 minuuttia sitten Anni Lassila, toimittaja, lauantaina pidettiin kansalaispuolueen laiton kokous, jossa entinen johto valittiin uudelleen. Olen jättänyt poliisille tutkintapyynnön entisen johdon toiminnasta ja nyt haluaisin keskittyä oikeisiin asioihin. 18 minuuttia sitten Anni Lassila, toimittaja, urheilutapahtumissa jännitys on käsin kosketeltavaa, Väyrynen toteaa, kun tiedotusvälineet järjestelevät mikrofonejaan, 21 minuuttia. Sitten Anni Lassila, toimittaja, tiedotustilaisuus alkaa tuota pikaa. HS kertoo tässä live-seurannassa tiedotustilaisuuden pääkohdat, 26 minuuttia.
Sitten Anni Lassila, toimittaja europarlamentaarikko Paavo Väyrynen ajautui riitoihin vain runsas vuosi sitten perustamansa kansalaispuolueen kanssa. Pian hän kertoo Hotelli Arthurissa Helsingissä pitämässään tiedotustilaisuudessa oman versionsa riidan taustoista ja syyllisistä.